kolme. Kaksi. Yksi. Oi, nyt. Joo, tässä. Missä on minun kelloni? Niin haluan aika haastaa. Tuolla. Niin on mulla yhä mikään siinä striimissä. Ei pois kenttää, mutta räppä. Se on ihan kyllähän se vissiin voi olla aikohan sen vaihtaa niin, että ei lopettaa niin kai se on. Se on vaan, että ei pyyhkä yhtyä yhtään mitään itse kyllä. Vai katsotaan, että ne tekee. Voi hyvä syssykä, tuli piparissa. Mä en voida tuota, niin te mulla tässä ihan hyvä aina. No sain minä jotain. No voi hyvä syssykä. Pois edestä laatikon. Kotikylässä meltaan joka yö. Mä oon varma, et ne kyllä mengätkään. Tuhkakin ne kaivista syö. Ja tuhkakuppin jättää kuivan. Pois edestä laatikko. Olen läski ja olen kyllästynyt pelkään. Korva raskauksen. Siksi nukun pisaan sissa. Oi, se oli tuollainen nukka. No voi hyvä hyssykkäpy. No voi hyvä pappa. No. Voi pylly! Minä tarvitsen tuolta. Kulta, yes! Tallentaminen on vaarallista.
ワイブルmissä se kello on? Lomaan sitari oli melkein uus. Haluan kelloni. Faija takkasi mutsia pesi smailalla. Mä karjuin vain apuaan. Mutta faija näytti keskari ja sanoi pimepenistä saatana tapina. Ahtussu. Ukki kertoi kalja varkasta. Siitä vitun naapurin kersasta. En mä tuolloin rotista halunnut, nautin vain tupakasta. Faija antoi no voi senkin laatu, eikä siis tyntyä. Kannot tän sorsatien. Sas rar artu iskari lauloin tukematonta vastaan. Mun toinen, mä haluan pois. Kesä loppui ja mulkut ympäri leikattiin. Fakiubin seriterassa sanoi muksi paskaksi ja menoin talon. Kasi asti nahkassa näin. Ei tule enää reikiä sukkiin. Vanhemmat eros ja Nokia on myytiin. Kympillä. Älä tapa! Ui, ui, ui! Pääkihan turhaa sana perseillä. Pelatkaa mukana tai tapan teidät. Muista ja kaafasessa kävin eilen ajamassa mokolla. Aika paskat on loppa. Katsoin eilen alan. Ja farin paluun ja suututtaa. Ja far kuoli jotain hänen kuolemansa kostaan. Voi hyvä kytien en musta, mut miten vittu se vie kauan. Ei Jukkikaan kerro enää sodasta, se pois on kasvun sodesta. Ei Jukkikaan kerro enää sodasta, se kasvaa kasvatuslaitosessa. Nyt vittu se turva kiinni. Nyt sinun ei enää tarvitse käyttää aikaa ruoanlaittoon useita tuntia päivässä. Hoisaakin. Soita ruudussa näkyvään numeroon ja tilaa täysin kotimainen, kestävä ja helppohoitoinen aromipesä hintaan 195 markkaa. Kaksika postaa.